No, heti videon alussa ryppyä otan. Se tarkoittaa sitä, että tulee helkkari hyvää video tästä. Tilatkaa kanava ja tykätkää tästä videosta ja päräytetään video käyntiin. Joo, tässä Lapualla hurruttelee ja Simpsiölle on matkalla ja joo, täällä on itekin joskus asustellut ja eikä siinä mitään, ihan hyvä pikku kyläpahainen niin sanotusti tässä Seinäjoen kupeessahan tää on tää Lapu. Mutta ainut mikä lämmittää mieltä, niin ainahan meillä lämpimät välit on ollut niinku meikäläisellä ja Lapualla. Ei siinä sen kummosempaa, mutta kyllä lämmitti mieltä, kun tänne Lapualle ajoin, niin tuolla valotaaluissa meikäläisen laskettelukuva pyörii ja näin, niin onhan ne hienoja juttuja aina, kun oma kuva näkyy jossakin tommosessa isossa screenissä. Muistan senkin hetken, kun Helsingin ihan keskustassa, niin Kampissa, niin meikäläisen koiran kuva, minkä mä oon napannut. Että on tässä hienoja juttuja tullut tämä somen myötä tapahtunut ja saavuttanut. Ja sitten kerrankin mun iskä tuota Turussa tallusteli keskustassa, niin sielläkin lemmen kuva vaan pyöri tauluille. Ei se mitään, mutta joo, nyt on sitten Lapualla pyöri meikäläisen noita kuvia. Ja jos näette semmoisia laskettelukuvia, niin niissä on meikäläinen itse laskemassa. Että ei siinä. Nyt lähdetään sitten taas tuottamaan materiaalia tuonne Simpsiölle ja vähän itsellekin samalla. On mahtava keli. 12 astetta pakkasta ja aurinko paistaa. Mä uskon, että tästä tulee aika hyvä päivä. Mut joo, kyllä. Tää on vähän tämmönen itsellekin tämmönen rentoutumishetki. Laitan nuo podit, AirPodit päähän ja varmaan laitan jonkun podcastin pyörimään. Tai voi olla, että kuuntele ihan vaan musiikkia ja viilistele samalla. Hyvää. Mä en tiedä milloin kun mä julkaisen tämän videon, mutta silloin kun mä julkaisen, niin siinä hetkellä, niin ottakaa vaikka joku kahvi, nauttikaa meikäläisen videosta. Mä haluan, että teillä on hyvää fiilis kaikille katsojille ja painakaa tykkäysnappia. Se on kova juttu. Elekee tuijotta, kun rupee naurattamaan. Nyt, lopettakaa. Hyvät ihmiset sentään. Ei. Siis juman kautta, tää on ihan sairas. Aivan sairaskeli. Ei saakeli. Yes. Ja porukkaa hyvin. Sehän tietää niin kuin ole hyvää juttua sekin. Joo, ei mitään. Lähdetään pukemaan. Aivan uskomattomassa kunnossa rinti. Pitää ehkä reipanit jättää silti tuonne auto. Tänään on kyllä niin sairas keli, että ei vitsi tää viilistä. Ai herra jumala. Voin sanoa suoraan, että tää on jopa niinku... En tiedä. Ei voi niinku sanoihin purkittaa tätä viilistä. Rinteet ajettu ihan viimeisen päälle minttiin. Keli on tätä. Kohta mennään ja lujaa. Voin sanoa suoraan. Siis kahtokaa nyt oikeesti nää näkymät ja kaikki. Oi vitsi mikä keli. Ei se auta muuta kuin laittaa hommat käyntiin ja lähtee painaa hanaa. No kun painetaan hanaa, niin silloin painetaan hanaa. Vitsi skouri kyy. Miten siisti tää on. Elämässä. Tää on yksinä. Semmonen laskettelukerta oli tällä kertaa. No niin. Jatket tähän videolempi eteenpäin. No joo, joku saattaa tarkempi sille minä huomatakin, tuon kaksi muovipussia, niin mä oon tehnyt vähän vaatekaapin siivousta. Mä annoin kaikki ne vaatteet, mitä mä en käytä ja mitkä ei mahu mulle päälle. Aatelkaa. Mä olin ennen semmonen XS-poika, niinku koolta, niin nykyään pitää laittaa L. No minä vissiin vähän kasvanut sen. Mutta joo, tein vaatekaapille täyssiivouksen. Laitoin kaikki viimeisen päälle. Tai no okei, yksi paita on vähän huonosti tuolla. Mutta joo, siis kaikki on silleen, että varkut, housut, teepaijat, sitten tuolla on sukat ja bokserit, sitten on niinku reenipaijat erikseen, sitten on niinku reenihousut, sitten on työvaatteet, sitten tuolla on kaikki hupparit, teepaijat. Ja sitten kun mennään tästä eteenpäin, niin täällä on sitten kaikki, no avautupas nyt. Otanpa toisen suuntaan. Sieltä löytyy sitten erilaisia pukuja. Tuossa on varmaan niin kuin meikäläisen, mitä yleensä käytä. Sitten tuolla on toinen. Sitten on kauluspaitoja, takkeja, varkkutakkeja. Sitten on pelipaitoja. Joo. Sitten tuolla on pleikkari. No, se ei ole paikoillaan, kun ei ole tuo TV ei ole tällä hetkellä seinässä, koska tuon pitäisi ostaa uusi TV-taso. Ja sitten mä oon vähän miettinyt, että toi TV saisi mennä ehkä tuonne yhteen toiseen huoneeseen ja tähän vähän isompi tilalle. Ja siellä sitten löytyy taas sortseja, mitä ei nyt tällä hetkellä niin paljon tarvitse kuin salilla. Sitten on lippistä. Sitten on
vierätä varten petivaatteet. Mut nyt otetaan tosta toi kassi. Ja laitetaan läppäri sinne ja lähdetään tekemään. Mulla on tommose, nyt on perjantai-päivä. Jos joku ihmettelee, ai, mä oon kanssa näköjään pittuttakin kotiin tuohon lampuunkin. Niin jos joku ihmettelee, niin tällä videolla tulee kahdelta eri päivältä. Tässä on sunnuntailta ja perjantailta. Meillä on perjantaisi aina vähän lyhyempi päivä töissä ollut, niin sitten minä olen käyttänyt sen ajan hyödyksi ja mennyt tekemään yrittäjähommia. Ja nyt mä oon varannut sitten pienemmälle Mersulle huollon, niin mä kävelen siitä sitten johonkin lähimpään syömäpaikkaan syömään ja teen koneella vähän hommia siellä sillä aikaa, että auto on valmis. Lähdetäänpä etenemään. Joo, auto viety Koskiselle huoltoon ja nyt lähdetään sitten tallustelemaan Prismaa kohti. Tässä on varmaan joku... Mitähän tästä olisi? On kyllä vaikea heittää. Olisiko vähän päälle kilometri? Läppäri laukussa. Ja lähdetään tekemään sinne töitä. Varmaan kyllä tulee syötyä samaan. Pikkusen pitää syödä aina. Ei se mitään. Tämmönen päivä tänne. Aika keväinen keli. Se oli siis... Tai siis ihan superkeväinen keli. Työt tehty ja ruuat laitettu nassuun ja nyt ei sitten kun hakemaan autohuollosta ja seuraavaksi varmaan sitten lähdetäänkin saaliille. Voi vitsi tätä keliä, vaikka vähän tuuleekin varmaan kuulette sen, mutta niinku täällä opautijarallaan, mitähän mä sanoisin auringossa. No kyllä ne yli 10 astetta auringossa on lämmintä. Vähän tuuli kyllä ehkä jarrutta, niin olisiko +5. Sitten vielä videon loppu vähän salipöhiinöitä käyntiin ja tännehän on selkäpäivä ja tännehän tehdään maastaveto. Tänne on pakko vähän lämmitellä hyvin tuota. Jalakone on sen verran paskana 2 päivää sitten takaa sitten jalkapäivästä, että mutta kahtakaa tuo huppari, eikä aika siisti, toi on aika semmonen juttu, että ei monella pojalla oo, niitä saa vaan pelkästään Lontoosta. Kymsarki huppari, nei, se on vaan tommonen Lontoon tuote. Mutta joo, ei löydy nettikaupasta. Sitten lähdetään vetämään. Ja niinku hyvin työkaveri sanoi, että vedä poika vedä, elä mieti liikoja. Minä oon huomannut sen, että itellä tommonen yliajattelu ja tekniikan tavallaan tommonen hiominen, niin joskus sitten pakkakas menee vielä huonommaksi ja näin. Sitten kun ei niin ajattele, niin tekniikka jopa voi olla jopa parempi. Ja, tai itselle niin kuin sille, että ei koske paikkoja, mutta kyllä mä silti vähän haluan fokusta tuohon tekniikkaankin kumminkin painottaa. Ja tänään tehtiin tosiaan Mavve ihan saakeli monta sarjaa ja työsarjoja ja saalla 40 tosiaan tykiteltiin menemään. Ja tässä keskityttä vähän enemmän tekniikkaa, otettiin tosi paljon niin kuin tämmöisiä hittaita vetoja. Ei liikaa nopeutta, hitaasti, keskittyneisesti yritettiin miettiä, mutta silti se paketti ei pysy niin hyvin kasassa, mutta vähän kumminkin paremmin. Joo, tässä on päivän viimeiset sarjat, missä yritetään fokusoa enemmänkin tekniikalla. Annetaan mennä. Ihan rauhassa poika. Katsotaan, mitä saadaan aikaisin. Tosiaan tuossa viimeisessä toisessa rupesi paikoissa vähän tuntumaan. Tai se ei ole kipiää mihinkään, vaan niin sanotusti lihaskipua. Eli se on hyvänlaista kipua. Ihan hyvää maastavetopäivä enkkojen jälkeen. Tosiaan prosentuaalisesti laskin saan 80 mukka itselle sarjapainoksi 140. Lempi sanoo, että kiitos kun katsoitte videoja ja nähdään seuraavalla videolla. Peukku.